Koko Suomen yleisurheilua rakastava kansa, Joensuu ja Kalevan kisat 2019. Pelkkää hyvää kuuluu tänne Joensuun Mehtimäelle, missä käynnistellään Kalevan kisojen 2019 lähtölaskentaa. Puitteet ovat enemmän kuin kunnossa ja aivan keskuskentän vierellä sijaitsevalle areenan sisäradalle on kokoontunut joukko kisojen puolesta taistelevia urhoja ja urhottaria. Kyllä, näin on näreet. Ja heti ensimmäisellä radalla on Joensuun oma poika, Euroopan mestari ja määrätietoinen ravimies, nykyään valmentajana ja urheiluakatemian supermiehenä työskentelevä Jukka Keskisalo! Rata 2. Heikkinen Hertta. Eller Jutta. Jutta Eller Hertta. Nämä Suomen kalluurit osaa muutakin kuin juosta aitoja. He ovat suomalaisen seitsemänottelun tulevaisuus. Radalla 3 tukensa Joensuun Kalevan kisolle tuo Joensuun kaupungin tapahtumapäällikkö Markku Pyykkönen. Mies, jolta ei puutu kokemusta suurtapahtumista ja niiden suurien ihmismassojen liikuttelusta. Sulkija on hatussa niin paljon, että meinaa lentoon lähteä. Täällä selostamon lähtölistoissa nelosrata on jätetty tyhjäksi, mutta mitä? Ei voi olla totta. Kisoja tukemaan on lähtenyt myös Suomen ykkösnaisurheilija, ampumahiihdon kuningatar Kaisa Mäkäräinen, voi pyhä jysäys! Joensuu on valmiina ja heidän hiljaa. Ilmassa on suuren urheilujuhlan tuntua. Mitä? Jysäysten jysäys, ampuuko?